Näillä sitten lähdetään liikkeelle. Rupii olemaan paprika nähnyt parhaimmat päivässä. Makuasia, miten kukakin sen tekee. Ei olisi enää päivää kahta kauempaa kestänyt. Sitäkin olisi saattanut saada hiukan fressimmän olosen, kun sen olisi laittanut vähäksi aikaa kylmään veteen. Ei näe vaivaa. Huomaako jostain, että meikäläinen ei ole ammattikokkipuukon käytössä? Mä en ole koskaan oppinut sitä. Mä yritin jossain vaiheessa opetella kunnon leikkaamista. Mä melkein leikkasin itseltäni sormenpään pois. Totesin, että ei mulla ole kiire mihinkään. Minkä mä teen? Tee sinänsä sen kummallisempaa kokkiohjelmaa. Senhän jokainen tietää, että miksi pulin kuoret, noi hiukan tuhlailevasti leikattu suippopaprikan päät ja noin, niin nehän on kaikki sellaisia roskia, mitä ne ei tarvitse tuoda maastosta pois. Muutenhan me siivotaan kaikki mahdollinen veke, mitä sitten... Oho. Mitä sitten pakkausta ja muuta tulee. Mutta vaikka kysymyksessä on biojäte, niin ei sitä nyt juman kautta. Mä nyt heitin äsken selkäni taakse ihan vaan sen takia, että mun ei tarvitse keskittyä siihen sen enempää. Mutta maastos ne haudataan. Ei niitä jätetä kierimään siihen muiden nähtäväksi. Se on epäsiistiä ja mitä epäsiistimän näköistä ympäristö on, niin sitä huonommin ihmiset rupeaa käyttäytyä. Ihmisten liskoaivot hyökkää esille siinä vaiheessa. Sen takia kaikki roskaaminen on niin, jopa silloinkin kun se on niin sanotusti merkityksetön, niin on merkityksellistä. Suurin osa ihmisistä ei mieti asioita ihan loppuun asti. Ja hautaamisessakin on omat... No en mä tiedä, onko se millään tapaa taiteen laji. Mut. Jonnekin kiven alle tai johonkin sellaiseen, ettei nyt ihmiset edes paskal käydessään vahingoskoukkaa niitä esille. Vessakäynnit on sitten semmonen ihan oma juttu. Siitä tarvitsisi varmaan joskus jutella. Tästä mä en tykkää, kun nämä menee poikki, koska nämä nahistuu heti, kun toi varsi kärsii. Voi olla, että oho, leikkasinpa paljon. No ei se mitään, kyllä tämä nyt huomiseen asti säilyy. Niin. Taitaa olla, että se on mennyt pakkauksessa kaupassa. Todennäköisesti meikäläinen on runtanut taas kerran, kun on laittanut ostokset kassi. Noi. Aika kehnosti on kasvispuolta tällä kertaa. Herkkusieni tällä kertaa säilykettölkissä. En tiedä minkä takia tällä kertaa ostin säilykettölkkikamaa. Itse asiassa tiedän, mä en löytänyt pahvipaketissa. Jalapeno viipaloja, niitä me tarvitaan loppuvaiheessa. Samaten salattijuusto kuutio ja feta nyt olisi ollut pirun paljon parempaa, mutta tämä on ihan emetin paljon halvempaa. Tämä on pikkainen yllätys nyt. Mä ostin tämän pari päivää sitten. Mä oon pitänyt tämän huoneen lämmössä. Ja vaan sen takia mä haluan nähdä, että miten se käyttäytyy. Että jos mä saan ruokamyrkytyksen, niin sitten mä saan. Ei sen pitäisi mennä. Toi mennä maustepuolelle niin kuin noikin. Joten pistetäänpäs toi syrjään.
Aloitetaan tästä. Indian Soft Original Grilled Tortillas. Nämä on itse asiassa parhaimpia. Ylipäätään tortillaletut pitäisi aina paistaa. Grillata hiukan, siis antaa niille väriä. Maillard reaktio. Mihin mä nämä pistän? Elikkä että mistäs tonnekin roska meni? No ihan sama. Olisiko nyt pitänyt esitellä vedenpuhdistin? No ei todellakaan olisi tarvinnut. Naudan 10% jauheliha. Ja tää on sitten ainoa hinta, miltä tätä kannattaa ostaa. Toikin on hiukan epärjusti sanottu. Koska tää on eräällä tapaa hintasvärttisen, vaan tää on kallistunut ihan älyttömästi. 700-grammanen paketti on mulle maastossa aivan liian iso. Mutta nyt kun mä olen kotioloissa testaan, niin ihan se ja sama. Ongelma on pikkasen tämä, eli se on vähän paljon tähän meikäläisen paistinpannuun. Mut. En mä sitä nyt rupea kahdessa osassakaan paistamaan. Itse asiassa mä paistasin, enkä paista. Se menee huonoksi. Se on nyt jo hintalapulku siis niin kuin alennuksella päivämäärät lähellä paistetaan koko kakka saman tien. Kyllä mä sen kaiken syön. Mä teen sit kastikkeen sit lopusta. En mä nyt tortiloikaan jaksa kolmatta päivää syödä. No okei, meikäläisen syömisellä mä syön ja 1,5 päivää tosta annoksesta. Sytyn nyt. Kuten sanottu, niin ei ole meikäläisen suursuosikki toi. Ei se nyt vielä haise. On nimittäin ollut pari päivää. Tämä ei pysy. Mulla on alusta epätasainen. Niin. Mun kaasu loppumassa nyt jo. Ei kai se nyt vielä ole. Niin, mitä mä olin selittämässä. Tuossa oli semmonen hiukan. No sellainen tuoksu, missä mä nyt en välttämättä niin hirvittävästi hypiriä musta tasajalkaa. Ei vaikuta vielä ruoanlaittoon, mutta olisi tarkoittanut sitä, että jos mä olisin pitänyt kiinni siitä ensimmäisestä älyväläyksestä, niin mä paistan vaan puolet. Ja sitten sen toisen puolisko huomenna. Niin olisi saattanut olla semmonen ei kauhean hyvä keksintö. Ei, tämä ei mene sinänsä reissuruokaharjoittelu. Tai no menee tämä omalla tavallaan. Mut. Jauhelihahan nyt ei paljon kannata kesäisempään aikaa edes kajakissa kuljettaa kauhean pitkiä aikoja. Itse asiassa mulla on elämäni aikana niin nopea jauhelihan pilantuminen ollut. Ostin sen irtona, tyhmä kun olin. No okei, siis siitä on niin paljon aikaa, että sillä on paljon vakuumissa mitään myytykkää. Ja ostin irtona kesäaikaan paketin reppuun, kävelin kotiin, mulla meni siihen varmaan parikymmentä minuuttia. Heitin sen saman tien jääkaappiin, riisusin, ihmettelin hetken aikaa, rupesin tekemään ruokaa, niin se oli harmaana se jauheliha. Se oli sellaista aikaa. Tää on liian pieni tää paistinpannu tähän määrään. Mutta. Tietysti mä voisin ostaa isomman paistinpannun. En suoraan sanottuna oikein näe vaivaa. Pienemmät ruokapaketit on se, mitä meikäläinen tulee käyttämään. Nyt sit vaan paistetaan tää jauheliha ja murustetaan ja sen jälkeen ruvetaan maustamaan. No sehän nyt on. Ups. Tulkaa kyyti. Ei, älkää nyt Jeri, kun siellä on hiekkaa. Maustaminenhan tapahtuu noille ja se on
Nämä on vaan tyyppimausta, mistä hyvin vahvasti perustuu valmiseen maustepussiin. Hiukan tomaattia tai tuota chilikastiketti. Mitä mä tätäkään teille selitän? Kyllähän teistä jokainen on tehnyt burritoi, softshell-takoja, tortiloi kotimaisittain. Mistäs toi tuli? No, tulee nyt sieltä. Se oli hiiltä, eli se tuli tuosta äskeisen lihan mukana. No sit meikäläisen risukeitin grillaamisen jälkeisiin niin kuin toikin. No sen pitäisi parantaa vaan ruoansulatusta. Oja, katsotaan, jahka mä oon saanut paistettu tämän, niin mitä tässä tulee. Kuten näkyy, niin rupeaa kaasu loppumaan, arvioisin väärin. Tämmönen pullo jäähän, sekin on hyvä vinkki siitä, että koska nyt ollaan jossain 0 asteessa maksimissaan. Tää pullo rupeaa olemaan loppu ja virtaus on täysin. Mutta mähän voin tehdä tämän kanssa tämän liikkeen. Ei tää mikään kaasupihikeitin ole. Sitä tää ei missään nimessä ole. Ja no taas mä tiputan tänne. Mä tykkään tästä nyt jo tämän lyhkäisen koitoksen jälkeen, kerran koska meikäläisen mielipiteet punttuu, mutta ei mulla ainakaan vielä ole mitään arvosteltavaa tästä. Tää keikkuminen ei johdu keittimestä, johtuu tästä paistinpannusta, tuli vaan mieleen. Ikean, mitä tää on mahtanut maksaa, 5 vai 7 €? Tää ei kestä avoliekki, tää vääntyy. Elikkä mä joudun jossain vaiheessa ostamaan toisen paistinpannun. Muuten mä tykkään tästä, on sopivan kokoinen ja pinnotettu, niin kaikki on ihan hienosti. Mut siis niinku mitä mä olin selittämässä. Missään nimessä kaasupihikeitintä ei ole. Ei tietenkään, koska tässä on polttoalaa enemmän. Eli enemmän tää kaasu kuluttaa kuin noi pienet rekkikeittimet. Mut siis se on se hinta, mikä maksetaan siitä, että saadaan isompi polttoala. Ei se ole sen kummallisempaa. Mitään ei saada ilmaiseksi. Ja jos ei ruokaa tee, niin ei silloin tätä Primuksen Gravitia tai ylipäätään mitään tämän tyyppistä keitintä ei kannata ostaa. Mutta jos ruokaa tekee, niin silloin ehdottomasti kylläkin. Mutta se, että kumpaan mä sitten tulen jatkossa käyttämään enemmän tätä vai bensaa, se vähän riippuu. Bensa-ongelma on tietysti se, että täytyy kanisteri kantaa mukana ja täyttöpullo mielellään. Tässä täytyy kantaa sitten kaasupatruunoi. Mutta kylläpäs tulee nestet. Oli liian kylmä liekki hetki aikaa. Niin. Bensa on halvempi kuin kaasu, mutta bensan kuljettaminen on työlämpää. Eikä tee niin tai näin, niin aina häviä. Mut kyllä mä luulen, että mä edelleen silti enemmältikin bensaa käytän. Toki tää on ihan pirun paljon hiljaisempi, vaikkei tääkään nyt tietysti tylsän paljon tulee lientä. Vaiks. Ei tää, mitä mä mahdollisesti selittämässä, kun mä en irtoavaa lihasnestet tai lihanestet ja rasvaa ihmettelemään. En mä muista enää hiljaisuudesta vissiin. Elikkä tietysti jos on paljon porukkaa ympärillä, niin tää on kohteliaampi. Mutta tää on jossain määrin kylläkin tuuliherkempi kuin mitä Optimus V on. Meikäläisen bensakeitin. Se voi olla, että aika tarkkaan tulee niinku ruoanlaitto menemään 50-50 näitten kahden väliltä. Mä rupeen olemaan kypsä. Nyt mä teen liekisäätöä vähän näin. Sammutinko mä tämän?
Tämä rupeaa olemaan ihan viimeisellä tämä pullo. Ei siellä enää edes paljon hölsky. Maustaminen, sitä mä olin tekemässä. Ihan ensi metteksi. Laitetaan valmis maustepussi. Jokaisen kotikokkaajan. Ups, mihin mä sen heitin. Luottotavara niin sanotusti. Näitähän on eri makuisia, mutta en mä oo paljon huomannut niissä makuero. Hiukan niissä on värieroa, mutta ei paljon muuta. Tää tilkka, että mä heitä jatkuvasti ylitte. Tilkka vettä joukkoon saa niin sanotusti vähän kastikkeen omaisemmaksi. Saa tämän maustepussin hiukan paremmin leviämään tänne. Kuten sanottu, niin tässä hommassa ei ole oikeat ja väärää tapaa. No on tietysti, jos siitä ei tule oman suun mukaan, niin silloin on tehnyt asioita pahasti väärin. Suolaa. Saadaan THL-ihmiset hermostumaan. Mitä? Tämä on saanut kosteut vai onko tämä ihan loppu? Se on saanut kosteut. Raitoi riittää. Mä en tiedä minkä takia mä olen ruvennut soijakastiket niin paljon käyttämään. Se lisää omalla tavallaan maku. No en mä tiedä. Onko se yhtään sen kummallisempaa, jotkut laittaa jotain, vieläkö nelimaustet käytetään maailmassa? Noi. Tapasko ei ole koskaan väärin. Ainakaan tää vihreä. Punaisen kanssa nyt saa hyvin äkkiäkin sellaiseksi, että muutkin syöjät hermostuu, mutta jokainen tehnee sellaista, mikä maistuu omaan suuhun. Tuolla oli lusikka. Mä tykkään maustetusta, mutta en mä mikään niin kuin tolkuttoman tulisen ruoan ystävä ole. En nauti siitä, että mun rupeaa suu sattumaan ja silmistä valuu vettä. Oho, tuli vaan liikaa vettä. Taisi tulla. Ei siinä mitään muuta on, mutta sitten sen taisi saanut olla enemmän tätä kastiketta, mutta en lähde hakemaan sisältä lisää. Hakoan tähän yhtään lisää liekkiä. En lähde hakemaan lisää sitä. Menkööt vähän vähemmällä. Ja sen jälkeen vähän herkkusia, niin näitä ei periaatteessa tarttisi sen enempää kypsentää, mutta lämmetkööt nyt pikkasen. Loppu menee huomen ja yli huomen munakkaan joukkoon. Mutta kuten sanottu, niin ai että mulla puutuu jalat. Tää on älytöntä. Meikäläisen jäykkyys ja tietysti mä voisin vinkua taas niin kuin vanhenemisestä. Vanheneminen on ihan perseestä. Ei täällä ole vanhenemisen kanssa suoraan sanottuna yhtään mitään tekemistä. Tää on meikäläisen liikkumattomuut ja mä en venyttele itteeni. Ja tehnyt sitä vuosikymmeniä. Ja nyt mä maksan siitä jollain tapaa velkaa. Eiköhän tää rupeisi riittämään. Mä en jaksa keittää tota nestet tossa sen enempää pois, siksi toiseksi mulla loppuu kaasukin. Mut jos nyt sais ton pullon vähän tyhjemmäksi.
tästä on ollut juttuukin ja tästä on ollut juttuu muuallakin. Ja... Oho, ja taas mä heitän ympäri. Tyhjät kaasupatruunat ei kuulu metallikierrätykseen, vaan on ongelmajätettä ja niitä ei puhkota ja siihen malliin. No mä sit tiedän, mitä tääkään varmaan ääneen saisi sanoa, mutta ei se maailma lopu eikä metallinkierrätyslaitteet räjähdä eikä kukaan kuole, vaikka sit metallijätteeseen on laittaisikin, miten on tehty vuosikymmeniä. Puhkominen on tietysti aina huono idea, kun on kaasua, mutta jos se nyt on tyhjä ja siihen lyö ruuvimeisselin kanssa reijän, niin minä en tiedä sitten, että saako sitä missään tilanteessa räjähtämään silmille. Mutta asiat voi tietysti tehdä kahdella tapaa, ne voi tehdä oikeastaan kolmella tapaa. Ne voi tehdä oikein väärin ja piittaamatta mitään mistä. Julmar, tämä oli tässä. Pistetään kaasu kiinni. Sitten tarvitsee suveta jollain tapaa. Mites mä nyt rupean rakentamaan tätä? Ja siis sittenkin mun olisi tarvinnut laittaa toi kattilaan toi jauhelia. Koska mulla, no, persealuse alle. Ei tyylikästä, mutta ihan sama. Noin. Vähän paprikaa. Ups. Sipuli. Kermaviili, kastike, joku sellainen olisi ollut hyvä tai. Majoneesi. Mutta mennään nyt sitten. Tämä näissä on ärsyttävää, koska nämä pillaa aina. Että ihan tarvitsisi näin hemmetin täyteen arvovalmistajat vetää tätä litkua. Varsinkin tämä litku on ihan ärsyttävää, mutta se helpottaa tätä säilymistä ja sitten näin kuivu. Se on niin kuin oikeastaan ainoa syy, minkä takia. Ups. Normaalisti kotoa mä kaadan aina tän nesteen pois, koska tää menee päivässä kuitenkin tää juustopaketti, niin nyt on ihan turha uittaa tuossa liemessä, koska sit se liemi on tuolla ruuassa ja mä en oo tätä laatua näitä jalopeinoviipaleja koskaan maistana. Nämä on aika fletkuja. Mä en tykkää. Niissä saisi olla hiukan enemmän rakennetta. Tota laatu pirkkaa. Kuten sanottu, no just tätä mä pelkäsin. Voi vittu, anteeksi, ei saa kirota. Jaha, ja Otto kakkonen. Meillä on sen verran kylmä. Nyt nämä pahuksen letut. Eräällä tapaa jäätyy, mutta ne ei kestä taittamista yhtään. Tule sinä paprika nyt sieltä mukaan kanssa. Joten kiroillaan tämän kanssa vähän vähemmän. Ja taitellaan vähän varovaisemmin. Tulihan se nyt sitten. Laitoinko mä muuten äskeisen salattiin ollenkaan? Hyvä minä. Näkyykö siihen vähän meikäläisen suhtautumista kanirehuihin? Anteeksi, en mä tarkoittanut tota. Ei mulla ole
Ol. Salaatin kanssa minkään näköistä henkistä ongelmaa. Kyllä mä sitä hiukan suoraan sanottuna turhana pidän, mutta kyllähän se nyt makuu tuo. Pikkasen rakennetta, kuitua, jotain se tuo. Kyllähän niin kuin tämän kiannoksen varsinainen ravintosisältö tulee tietysti, mene nyt johonkin pois mun käsistäni, tulee tietysti ylläripylläri taas kerran, niin jauhelihasta enemmältikin, paprikasta ja sipulista. Sienistä itse asiassa pikkasen, no purkkiherkkusienet ei nyt välttämättä ole sellainen ravintoainepommi. Pitäisi kokeilla siitäkin joskus. Se kuuluu mulla sarjaan, mitä me olemme varmaan jossain ravintola-annoksessa joskus syön. En ole eläessäni itse käyttänyt ja tehnyt. Totas, mites meidän nyt käy. Meidän, siis mun. Pysyt vähän paremmin kasas. Nämä on ihan jääs nämä letut. Nämä on ihan jäässä nämä letut. No, sitä ongelmaa ei ole kesä. Tämä on edelleen hyvä. Ruokajuomana vesi toimii aina. Olut hyvä olisi. Ruokataloudellisestihan tämä ei ole kauhean sillä tapaa järkevää ruokaa, koska tässä on vähemmän annoksia kuin jos tämän jauhelihan tekisi miksi tahansa muuksi ruuaksi. Mutta toisaalta ei aina tarvitse ihan euron päin laskea. Mutta summa summarum. Keitin teki mitä keittimen kuulukin ja olin itse asiassa ihan tyytyväinen. Sitä en sitten tiedä, kuin tyytyväinen tulee olemaan maastossa, missä tuulee ihan pirusti, mutta sitten sen jälkeen kerran, koska nyt edelleenkin tuulen soijia rakennetaan. Eli siis sen kummallisempaa. Mä en ole vaan ihan vakuuttunut sitten tuon paketin mukaan tulleen peltifliisun toimivuudesta, mutta sen takia sitten on rinkat ja muut. Selvä. Hei, kiitti kun jaksoit taas tähänkin asti. Palataan jonkun toisen aiheen parissa taas myöhemmin linjoille. Moi moi.